Nyt on joukkue valittu ja tällä lähdetään nyt kisoja avausta kohti. Että tietenkin tässä on vielä Ruotsin sarjaa pelataan ja NHL:ssä ekan kierroksen playoffit tiivistyy sillä sen suhteen, että kuka jatkaa, kuka ei. Ja torstaina on sitten passileimaus, että sitten me katsotaan missä mennään, mutta niin, tässä on aina sanottu, että se joukko ja pelaajat, ketkä on täällä, niin on menossa sitä kisoja kohti, että ei nyt täällä ole ketään muuta, niin näillä mennään, mutta katsotaan se tilanne lähempänä torstaita, mikä se on. Että tietenkin tiukat valinnathan tässä oli, että paljon hyviä pelaajia, niin ei päässyt mukaan ja ei enää helppoja. Toisaalta se on niin kuin meidän vahvuuskin, että meillä on hyviä pelaajia tuossa niin paljon, että on valinnanvaraa. No loppuviikosta on sitten se, millä lähdetään pelaamaan kisoihin. Että tosiaan tämä ryhmä lähtee sitä kohti ja katsotaan sitten tuleeko muutoksia matkan varrella.